Helsinki tammikuussa. Täällä vähän vilpost ja opiskelut painaa. Breikki tekis hyvää. Miska, onks mitään ideoita? Mihin mennään? Me mennään Marokkoon! Come on! Yes! Joo, vuokrattiin autoja ensi tuntuma on se, että tää on aika raju touhu. Dödö petti kyllä saman tien. Skootterit tulee edes takaa oikealta vasemmalta yltäjältä. Vähän jännittää. Ulkoministeriö varoitti, että Marokossa niin ainoa mikä on oikeesti vähän vaarallista on liikenne ja me otettiin tässä heti ensi minuutilta hyvin haltuun. Joka sanasta tulee tööttiin. Ei se mitään, aurinko paistaa, ei näy yhtään pilveä. Eikä vaan tärisee kädet. Käytiin jostain vähän kokista. Nyt lähdetään kohti vuorta. Come on! Nice! Come on! Kun liikutaan autolla, niin voidaan pysähtyä randomisti. En tiedä mihin syömään oikein maukasta tahini. Mikä? On tahini. Kalle, se on Marokon kansallisruoka. Joku miettii, että minkä takia me liikutaan vuokra-autolla. Lähinnä sen takia, että meillä on viikko aikaa ja me halutaan kokonaisvaltaisempi kuva tästä maasta. Auto antaa aika paljon vapautta. Eikä maksa paljon, 160 maksaa viikosta. Jaettuna 3 kaverilla, niin not too bad. Löydettiin ihan mieltä hostelli. Erittäin tyylikäs. Tää kuuluu aamupala, todella puhdas, kuuluu suihkut ja muut. Maksaa 9 €. Aina mikä tässä on ongelmainen, niin näin talvessa aikaa täällä lämmitystä hirveästi. Täällä on siellä 7 astetta. No, onneksi meillä on varusteet ja kaikki, et kai me tässä pärjätään. Siistit maisemat, aurinko kurkkaa kohta vuoren takaa. Täällä on sinne 2 astetta tällä hetkellä. Ei olisi millään uskonut, että Marokossa on näin kylmä, mutta mikäs tässä meillä on hyvät varusteet. Aamuteet on juotu, kello on 8 ja lähdetään nousemaan. Seuraavaan tavoitteeseen on 4 tuntia matkaa, siellä pidetään pikku kämppiä. Let's mennään. Alkaa pikkuhiljaa tuntua siltä, että ei olla enää eduskuntatalo edes kykkimässä. Matka jatkuu seuraavaksi tonne kohti Pohjois-Afrikan korkeinta vuorta, eli Jebel Tukkaliin. Viimeinen breikki meneillään ennen sitä. Aika mieletöntä. Sieltä tulee vielä paikallista teetä. Das ist die gratuit. Yes. Merci beaucoup. Tu as some tea? Haluaisitko olla teetä? Ja, goed. Saa vähän sitä autenttista marokkolaista vuorivettä. Se maistuu. Kuuden tunnin trekki takaa, alkaa pikkuhiljaa puuskuttaa. Johtuu varmaan siitä, että ylitettiin just 3 tonnin korkeus. Ei se mitään, tuolla takaa tunnin matkan päässä näkyy toi repuke, mihin mennään lounaalle. Oh jöttö, se maistuu. Pitää miehen niin sanotusti tiellä. Nyt lähdetään. Seitsemän tuntia takaa, vähän safkaa, joo jöttö, mitä sieltä tulee. Tangerine ja sitä ennen vielä munakokkeet alkuun. Saadaan vähän proteiinia naamariin ja sitä voi painaa. Joku varmaan miettii, että miksi me oikeasti lähdettiin tänne vuorelle. Se johtuu siitä, että 1,5 vuotta sitten otettiin täällä samalla possella haltuun. Erittäin improvisoitu reissu, varusteet oli mitä oli, mutta päästiin hyvällä hypellä maaliin saakka. Nyt oli kova tavoite se, että panostetaan varusteisiin, kaikki on kondiksessa. Mutta totta kai, meikä otti rooliin, kenkä, se ei vaan jaksanut. Pohja on lähtenyt repeytyä irti, imee kaiken lumea ja jään tonne sisään. Varpaat huutaa vähän, mut en mä tiedä. Eiköhän tuon yhden huipun tästä haltuota. Siis silloin kun vuoro on tylsää, pitää keksiä jotain hauskaa välitekemistä. Se oli perkele. Ei vittu mä kun sen. Am I alive?
Pirkö löytyy! Sieltä tultiin. Whenever you're ready. Okay. So my name is Ashraf. I'm from Morocco. I study tourism, and I'm here for my 5th time in Tubkal with some classmates and friends. And life is short, and we should do what we love to do, and not what we are supposed to do. This is it. Kello on 5 aamulla. Eikä kävi just 3 kertaa jännäkakalla. Mä laitan eka kertaa elämässäni krämpponeen jalka. Yes! Toivottavasti ei tule mitään vaarantavia virheitä. Päivä eka mäki, kello on 6 aamulla. Nyt huiputaan Isovuori. 4,1 täältä tullaan. Kyllä vaan niinku pelkkää hype. Ja mielän setti. Ihan mieletön setti. Saakeli rakkaa. Pitää olla aika tarkkana. Se on tiukka 500 metrin pudotus vieressä. 4 tonnia viimein ylitetty. Huippu näkyy tossa meikä olkapään takaa. Reitti sinne menee tuota harjannet pitkin ja loppuun saakka pyramidille. Aika huikeet setti. Viimein ylhäällä. 4167 metriä. Se on tässä. Tostaan noin. Going hard. Pohjois-Afrikan korkein mäki tultu. 4 tonnia. Tunnu missä. Kaama. Tubkal Ilfosteen! Se aika crazy kelaa, että 2 päivää sitten meikä oli Helsinki-Vantaalla funtsimassa, että kuinka paljon hittiä yliopisto ottaa, kun on viikon pois. Nyt me ollaan täällä Tubkalilla. Aika next level nollaamista. Pohjois-Afrikan korkein mäki tultu. 4 tonnia. Tunnu missään. Kaamaa. Je m'appelle Wadi, j'ai 15 ans, j'étudie à 5e année. Dans les vacances, je joue avec mes amis du foot. Merci beaucoup. De rien. 2 vähän fyysisempää päivää takana otettiin Tubkal haltuun isosti. Me oli ihan älytön tuuri säiden suhteen, eikä me tarvittu opasta oikeesti mihinkään. Sen sijaan tutustuttiin paikallisiin nuoriin, joiden kanssa vietettiin rentoa iltaa ennen kuin lähdettiin huiputtaa. Nyt me ollaan täällä Ouarzazatissa. Vaikuttaa todella siistiltä mestalta. Täällä on kuvattu aika paljon Hollywood-matskua. Meidän pitää nyt keskittyä omaan filmiin. Nyt on aika vaihtaa lumihuiput hiekkadyyneihin. Hyvä tapa tutustua paikalliseen meininkiin, ottaa parturi jostain vähän syrjemmältä. Iskee vaan suoraan sisään. Mennään kattoo mitä näyttää. Tässä on huikea kielimuuri, meidän parturi, se puhuu vaan arabiaa, Miska, se puhuu vaan suomea, meikä koittaa epätoisesti ranskaa. Aina välillä yksi kaveri tulee tuolta ulkoa, vähän koittaa kääntää. Kyllä lopputuloksesta varmaan tulee jotain ihan mukin menevä. Vähän jännittää. Tout et un peu plus, un peu plus, un peu plus. Hey, d'accord. Homma toimi. Meitsi on perkeleen tyytyväinen ja
Nyt ei muuta kuin jätetään lakki pois laittamat päästä ja lähdetään kohti aavikkoa. Kaikki aina mainostaa, että auringonlaskut ulkomailla, about ihan mistä tahansa maassa, on ihan elämään mullistavia. Onko kukaan miettinyt, että meidän koti Suomessa ne on oikeesti ihan next level? Talvipakkasella aurinko laskee, värimaailma on ihan uskomatonta. Funtsikaa sitten, Suomi on kova. Mun mielestä tässä kohtaa ei olisi ollenkaan nihkeä selittää sitä, että herättiin joskus 6, navattiin vaan lumilauta meidän hotlasta ja lähdettiin rennosti kävelemään kohti dyyniä. Joo, ei te varmaan joka päivä tee. Kipeä. Kalle, tässä on maali. Loppufiilikset. Mitä avata bisse, kun oot aavikolla? Vinkki numero 1. Toisella pullolla. Oi vakalla. Vinkki numero 2. Toisen pullon korkealla. Kiitos. Ole hyvä. Ja vinkki numero 3. Totta kai lumilaudalla. Ai että kyllä maistuu. No niin, nyt ollaan täällä Mertsuukas Saharan länsireunalla. Kalle Jylhä, sä oot 17 vuotta harrastanut snoukkaamista ja nyt olisi tarkoituksena ottaa ensimmäistä kertaa hiekkadyyni haltuun. Mikä tunnelma? Laitetaan pari väkkäriä tosta ja muutama kirja biipurkkiin, niin siitä sit himaan päin. Kovalla itseluottamuksella mennään, antaa pala. Me ollaan nyt Tausissa tien päässä Saharan laidalla. Ympärillä on vaan aavikkoa, mutta tää on kyllä varmaan autoilun paras puoli. Päästiin niinku todella syrjäiseen paikkaan tukemaan paikallista liiketoimintaa. Otetaan täältä kahvit ja jatketaan matkaa. Erittäin jees. My name is Said Karawi. I have 27. I am from Intawuz, but I work teacher in Zagora. I like playing football and watch it. Thank you very much. Thank you too. Thank you too. It's good. That was very good. Sorry. No, it's really good. Kukaan ei tuu uskoa tätä yhteensattumaa, mutta meikä otti kevyeksi matkalukemiseksi Pikku Prinssin ranskankielisenä. Kävi ilmi, että me tultiin matkan varrella Tarfaajan kaupunkiin ja sit se Antoine de Saint-Exupéry on viettänyt aikaa ennen katoamista. Aika siisti yhteensattuma, pitää lukea loppuun. Erkki, mitä tapahtuu? Maisemat karut meininki katos, me tultiin just Länsi-Saaraan. Jabol! Tai Länsi-Saimaa se niinku juttu. Morokko!
Sitä on jotenkin aina kelannut, että veden äärellä on elämää. Sitten tulee tänne Saharan reunalla, kattoo vaan kun aavikko droppaa mereen. Ei siinä mitään. Kattoo lähempää ja tulee vastaan tämmöstä. Meikä ei oo kyllä koskaan nähnyt näin rankkaa esimerkkiä siitä, että meillä ei oo homma ihan näpeissä. Täytyy sanoa, että ei tuolla maalla niinku paljon pysty tekemään, mutta toi on aika lailla just se, mitä täällä pystyy tekemään. Nice! Sahara ja uusiutuvat energiat. Me matkustettiin just 18 tuntia tänne Länsi-Saharaan ja löydettiin matkakohde, mitä perusoppaista ei löydä. Eli tässä olisi teille maailman pisin liukuhihna, joka kuljettaa fosfaattia Bukrasta El Alajunin kaupunkiin. 100 kilsaa näkyy avaruuteen asti. Miska, mikä päinä? Todella jees! Sunnuntaisin tää ei oo toiminnassa, niin tää käy hyvin turisteille yöpymismestana. Kyllä kelpaa. Tässä vaiheessa jotkut teistä saletisti miettii, että ajettiinko me just yli 1000 kilsaa vaan sitä varten, että nähtäis maailman pisin liukuhihna. No siis totta kai, mutta oli tässä toinenkin pointti. Me oltiin Länsi-Saharaan, koska me ei tiedetty siitä mitään. Hyvä, että tultiin, sillä meille selvisi, että täällä on käyty ja käydään yhä yhtä maailman unohdetuista konflikteista. Me löydettiin nopealla tutkimuksella ihan crazyjä storia sissisodasta, satojen kilometrien pituisesta aavikkohiekkamuureista ja pakolaisleireistä. Me ei pystytä millään tiivistämään tätä koko keissiä tähän videolle, mutta jos yhtään kiinnostaa, niin kannattaa itse tutkia asiaa. Matskua nimittäin kyllä löytyy. Meillä on ollut ihan mieletön keissi tämän kaverin kanssa toistaiseksi, mutta nyt on aika kokeilla jotain muuta. Eli tiet erkanee, mä lähden kokeilemaan paikallista meininkiä, toivon mukaan myös vanhan kunnon peukku toimii. Suuntana pohjoinen, katsotaan mihin päästään. Joo, ja meidän tosiaan täytyy Miskin kanssa hoitaa auto vielä tonne lentokentällä asti, niin tarkoitus tässä sit painaa yötä eli tonne Agadiriin, Marokko suurimpaan bilemestaan ja viettää siellä oikein mukava huominen päivä. Odotella se terkki, jos se joskus sinne saapuu. No enköhän mä saavu, kovan luotalla. Näin tehdään. Ai Ore terkki. Huomenna nähdään toivottavasti. Toivon mukaan. Ei muuta kuin tsemi. Tästä tulee hauska. Turvallista matkaa! Sitä sama. Ne lähti sinne ja meikä seikkailu alkoi nyt. Eli ensimmäisenä mä odottelen Grand Taxia, eli paikallista kulkuvälinettä, jolla pääsee kätevästi kaupungista toiseen. Ainoa ongelma on se, että ne lähtee liikkeelle vasta sit, kun kaikki paikat on täytetty. Mulla ei ole mitään käryä, että milloin tää meikä-auto on täynnä. Saattaa mennä ihan 5 minuutista 5 tuntiin. Eipä siinä. Meikä lähtee litkiin teetä ja odottelemaan lähtöä. Nyt ollaan puolimatkassa keskellä aavikkoa. Meininki ihan katos. Väsyttää ihan älyttömästi. Toivottavasti kohta saa vähän nukuttua. Meikä tuli tosiaan Grand Taxilla tänne Tantaniin. Tossa on Muhammed, joka tuli messiin. Nyt me jaetaan huone tässä hotellissa kaupungissa, jota mä en tunne ollenkaan. Mä en tiedä tätä kieltä oikeastaan paljon yhtään. Mut me just todettiin, että Jumala näyttää tien ja kaikki menee hyvin. Eli no stress. Ja nyt me lähdetään etsiä jotain ruokaa. Kello on 2:30 aamulla. Hyvää settiä. Jotenkin tääkin tilanne taas vaan eskaloitu oikeesti. Eli meikä oli Muhammedin kanssa syömässä. Juteltiin elämästä, uskonnosta, aika lailla kaikesta. Sitten kaveri rupesi vetää pilveä. Mä totesin, että mä en koske niinku mihinkään huumeisiin. Että ei kiinnosta. Ja jotenkin se vaan meni vähän silleen ahdistavaksi. Pointtina on se, että sit kun alkaa olla nihkeet, niistä pitää osata lähteä ja pystyy lähteä. Meikä lähti. Mä en tiedä, onko tilanne nyt huomattavasti parantunut, koska nyt mä oon täällä Tantanin lähiöissä kello 5 aamulla. Ja pikku tarina päälle pitäisi keksiä, että miten pääsee Agadiriin. Optimitilanne olisi ollut se, että meikä olisi täällä niin just kun aurinko on noussut ja valosaa ja rentoa ja paljon ihmisiä. Nyt mä oon täällä silleen, että täällä soi jotkut random puhelinhälytysäänet. Täällä ei ole yhtään ketään, paitsi aina välillä joku random tyyppi ailee tästä ohi. Toivottavasti pojilla on kivempaa kuin mulla. Agadir lähestyy! Agadir! Marokko! Marokko! Meikä oli kävelemässä sitä pääkatua pitkin, kunnes joku vähän shadimpi kaveri tuli myymään sätkiä.
Yritin kieltäytyä kohteliaasti, mutta hän ei ottanut sitä vastaan, jonka jälkeen onneksi vanhempi herrasmies Hussein tuli ajatten kaverin pakoon. Sen jälkeen Hussein tarjosi ystäviensä Ahmedin ja Alin kanssa mulle aamiaista heidän kahvilassaan ja ohjasi mut tähän bussiin. Mä päätin, että kaikille parempi, että mä otan tässä vaiheessa dösän. Liftaaminen toistaiseksi ei ole lähtenyt. Katsotaan miten homma etenee. Ai että, paikallinen herkku, ciabatta ja tonnikala. 7 markkaa maksaa. Jaksaa painaa. Terveisiä Disneytistä. Tässä kohtaa täytyy sanoa, että toistaiseksi on ollut niin todella stressaava reissu. Johtuu varmaan siitä, että mä en saanut kertaakaan kunnolla unta ennen kuin äsken bussissa, jonka piti kestää tunnin, mut kestikin 4. Iso lämmin kiitos siitä. Nyt on valosaa, mielikin on valosa, meikä lähtee liftaan. Ai että sentään, päästiin vihdoinkin tänne Agadirin beachille. 7 tunnin ajomatka takana. Huhhuh. Missäkään se Erkki viilettää? Otan ainakin tän ja sit siihen asti. Todellakin. Niin se vaan menee, että hyvällä hypel pääsee ihan minne vaan. Meikä meni ihan rehellisesti 15 minuuttia saada kyyti Disneytistä Agadiriin, mutta otti kyytiin perhe, jossa oli mutsi ja hänen mutsinsa sekä 2 vähän nuorempaa skidi. Siinä me sit juteltiin ranskaksi ihan kaikesta maa ja taivaan välillä, mitä kielitaito vaan riitti. Tilanne on nyt se, että meikä on täällä Agadirin beachillä. Nyt pitäisi vielä löytää pojat. Toivottavasti ne on selvinnyt kans perille. Ai että kun Sani maittaa. Huhhuh. Mitä helkkari? Onks toi Erkki? Kato, näetkö toi? Äijä on päässyt vihdoinkin mestoille. Come on. Come to daddy! Yes! Morokko! Yes! Sanotaan näitä alkupuolisko oli niinku todella rankkaa, loppupuolisko pelkkää hypeä. Nice. Meikä ei ole nukkunut yhtään. Mut mitä tuolla? Siellä on aika hyvä biitsi. Nyt tekis kyllä mieli mennä puhdistautua. Anna Eka mennä. kertaa koko viikkoa! Juokse poika! Kyllä huomaa, että poika on vähän valvonut. Tää Morokko on kyllä sellainen, että tästä olisi oikeesti tulla juttu. Joo. Morokko! Morokko! Ollaan nyt reissu varmaan viimeisellä ajopätkällä ja nyt näyttää siltä, että 3000 kilsaa tulee täyteen. On ollut aika fyysinen vääntö, varsinkin kun ottaa huomioon, että meillä oli se 2 päivän vaellus siinä välissä. En tiedä voiko tätä reissutahtia oikeesti suositella kenellekään. Niska sanoi aika hyvin tossa matka-aikana, että jos tässä olisi ollut viikko ylimääräistä aikaa, niin olisi ollut aika jees, niin olisi voinut ottaa rennostikin välillä ja pysähdellä enemmän. Mutta ei siinä. Tää oli tämmönen intensiivisempi nollaus ja kyllä me nyt ainakin voidaan todeta, että Marokko on otettu Marrakesista etelään aika hyvin haltuun. On tää kyllä ihan mieletön maa oikeesti. Aika harvasta paikasta voi sanoa, että viikon aikana pääsee lumihuippusella vuorella, hiekkadyyneillä, autiomaalla tai sit meren rannalla. Välillä on ollut paljon ihmisiä ympärillä, välillä ei ollut ristisielua kilometrien säteellä. Huikeet settiä, kiitos Marokko! Morokko! Mut reissun suurin sankari on silti meidän Kalle, joka on painanut tästä 3 tontusta varmaan niinku 70%. Kalle, mikä fiilis? Pikkuhiljaa alkaa perse olla suht puutunut, mutta ihan mukava ollut tutustua tähän paikalliseen liikennekulttuuriin. Nice. Näihin tunnelmiin. Ihan mieletöntä käyttistä. Käyttistää. Otetaanko kaikki vielä kerran uudestaan vai oliko se siinä? No, tässä mä kuvailen, että Mä otan kaikki vielä uudestaan.